rakastettu ja arvostettu keski-ikäinen kirjailija, joka on omissa palkituissa kirjoissaan tavoittanut aikansa hengen, vanginnut oman ja ystäviensä elämäntarinan, sukupolvensa tragedian, oman suuren rakkaustarinansa, Lauttasaaren kotinsa parvekkeella tajuaa, että takapihalla on nuori mies aseen kanssa tulossa tappamaan hänet. Ja tässä hetkessä hän tajuaa valehdelleensa, väistelleensä koko elämänsä ja koko tuotantonsa totuutta. Ja tästä lähtee Rikin keltainen taivas. Se on sinfoninen teos, jonka keskiössä on aika. Se, miten aika lävistää meidät lapsesta lähtien, miten me kannetaan sitä koko nuoruus, miten me koetaan aikaa, me tehdään valintoja ja onko aikaa tai vapautta oikeastaan edes olemassa. Tämä näyttämöteos tulee haastamaan röyhkeästi tämän romaanin. Se tulee olemaan hyvin liikkeellinen. Siinä on 6 huikeita näyttelijää, paljon musiikkia, eikä se tule kaihtamaan vilpittömyyttä, outoutta, kipeyttä eikä kauneutta.